No niin, tässä on Eero Virtanen, sotilaspoika, syntynyt 29, eli 89-vuotias. Ennen sotia on mieliin jäänyt vain nämä koulunkäynnit. Alakoulu tuli käytyä Havinkissa, eli tuolla Havinkin kylässä. Siellä meni 2 vuotta, sitten siirryin Pirkkalaan. Siellä Pirkkalassa oli 4 vuotta, jolloin sitten häämöttikin jo tämä vuosi 39 ja uhkaavat pilvet taivaalle ja sota-aika tuntui nyt sitten väistämättömästi olevan edessä päin. Ja vuosi 39 oli tuota jo se, jolloin talvisota alkoi ja isäni kutsuttiin myöskin muitten mukana palvelukseen. Ja lähtiessä hän sanoi, että liity nyt poika vaikka sotilaspoikiin. Sotilaspoikien historiahan oli jo alkanut 20-luvulla, jolloin vapaussodan päättymisen jälkeen senaatti antoi käskyn, että suojeluskuntalaiset hoitavat järjestyksen maassa. Ja niin myös tapahtui. Harjavaltaan perustettiin suojeluskunta 1917. Ja melkeinpä sitten 2-3 vuoden kuluttua tuli koko maahan semmoinen buumi, että kaikkien suojeluskuntalaisten oli perustettava poikaosastoja alaisuuteen. Ja niin myös Harjavallassa tapahtui 20-luvun alussa, että suojeluskuntaan perustettiin poikaosasto ja itsekin liityin siihen sitten vuonna 1939 isän käskystä. Meillä oli sitten kotona tietysti vähän vaikeuksia, kun oli 4 lehmää navetassa ja talvisota oli kova pakkastalvi, jolloin muun muassa kaivot kuivuivat ja niin myöskin meillä kuivui kaivo ja lehmät vaativat kuitenkin vettä. No ei siinä ollut muuta ratkaisua, kun minä valjastin sen tallissa joutilaana olevan hevosen, joka oli harvinaisen iso kokoinen, joten mulla oli valjaiden nostamisessa selkään vienoisia vaikeuksia, että piti ottaa jakkara alle ja nousta jakkaralle. Ja nuorempi veli tuki minua, jotta sain valjaat selkään. Ja sitten hommasin semmoisen vanhan käytöstä poistetun reen, jonka päälle kiinnitin 200 litran tynnyrin. Ja mukaan rautakanki ja kirves ja jokijäälle tekemään avantoa. Jää oli talvisodassa jo joessakin 40 senttistä, joten siinä oli vähän kirveelläkin töitä, jotta sai semmoisen ämpärin mentävän aukon. Ja sitten lipoin siitä sitten sen tynnyrin lähes täyteen ja kiinnitin säkin siihen päälle, jotta ei se loiskuisi sieltä, mutta kun siinä oli sen verran mennyt aikaa, että jalakset ehtivät jäätyä kiinni. Ja kun hevonen nyppäsi, niin tynnyristä loiskahti ensimmäinen loiskahdus mun rinnuksilleni. Ja mulla oli täydellinen tuulisuojapuku, kun pääsin kotiin. Ja tätä täytyy 2 kertaa viikossa tehdä, että lehmillä riitti tämä vesi. Olin siis jo suojeluskunnalaisena käytettävissä myöskin paloaseman tornissa, jossa oli ilmavalvontaa. Eli minähän olin sitten jo 11-vuotias. No, siihen oli ilmeisesti tehty oikein vuorolista siihen, jotka sitten vuorollaan sinne paloaseman torniin joutuivat. Ja siinä oli sotilaspoikia, lottia, ja ketään muita siellä oli tässä vuorolistaan kuului. Ja paloaseman tornissa ei ollut mitään lämmityslaitetta, joten tämä
Kylmä tammikuu oli todella kylmää siellä 2 tuntia väritellä ja kuunnella, että kuuluuko hurinaa mistään. Ja ohje oli, että jos hurinaa kuului, niin sitten piti veivata käsikäyttöistä sireeniä ja saada siitä se uliseva ääni, joka kyllä oli niin kova, että kyllä se koko pitäjässä sitten kuului. Ja sitten piti puhelinyhteys ottaa heti Porin paloasemalle ja ilmoittaa, että idästä päin kuuluu hurina. Ainoastaan yhden kerran talvisodan aikana tuli 4-6 pommikonetta ja pudottivat Harjavaltaan lentolehtisiä onneksi vain. Et niitä oli tuo pellot kirjavanna siellä meidänkin pohjoispuolella. Onneksi oli hankikanta, joten me koulupojat seuraa ensimmäisenä koulupäivänä heti keräsimme näitä lentolehtisiä, joissa oli sama teksti aina, että ystävälliset neuvostosotilaat tuovat teille ruokaa ja mitä muuta tarvitsette, että huomioikaa tämä. Jotain tämmöistä tekstiä siinä oli suomen kielellä. Merstola, se oli vuonna 1942 Merstolan kankaalle, tai sinne metsikköön alettiin puolustusvoimien toimesta rakentuttamaan tämmöisiä ammusvarastoja, bunkereita. Ja no siihen aikaan ei mitään muuta kalustoa ollut käytettävissä, niin tuli tieto mullekin, että hevonen ja mies saa työpaikan. Ja mä menin sitten polin pyörällä Merstolaan kysymään, onko töitä. Ja kun olin ainut hakija, niin totta kai mä pääsin hevosen kanssa töihin. Ja vaikka oli 6 kilometriä matkaa, mutta aamulla piti nousta sitten niin varhain, että 8 olin hevosen kanssa sitten siellä käytettävissä. Ja siellä oli työ meneillään ja työntekijät oli melkein venäläisiä sotavankeja. Ehkä noin 50 kappaletta, niin sinne oli rakennettu tämmöinen kevyt rakenteinen parakki niille, jossa ne kylmissä ja sitten viettivät aikaa. Mutta tämä rakennus oli todella jo pantu alulle, mutta kaivattiin sitten puutavara- ja sementtisäkkien siirtelijää bunkkerilta toiselle. Ja sitä minä sitten hevoseni kanssa jouduin tekemään, tai sain tehdä. Ja minulle annettiin sitten 2 venäläistä sotavankia apulaiseksi, joiden piti tehdä äänenkuorma. Minun ei pitänyt tehdä sitä, vaan ajaa ainoastaan. Ja toinen sotavankeista oli ukrainalainen kansakouluopettaja, joka puhui jonkun verran suomea. Toinen oli ummikkovenäläinen, semmoinen iso 2-metrinen. Tuli mieleen se, kun tämä ukrainalainen kansakouluopettaja oli pannautunut opettaja, että hän halusi mulle opettaa venäjän kieltä. Ja mulla oli muistivihko taskussa koko päivät ja kaikki väliajat, niin hän tuo sana kerrallaan pänttäsi mun päähäni. Ja niin kävi, että kun se 2 vuotta kului, kun mä siellä olin, niin jonkun verran osaisin jo venäjääkin puhua hänen kanssaan. Oikein ystävällinen. Mulla oli sellainen tapa, että mä toin leivänpalan aamulla aina tullessa, niin äiti käski viedä apureille. No, tämän tietysti huomasi muutkin sotavankit, että mulla oli tämmöinen helliminen käynnissä, että annoin leivänpalaa heti aamulla tullessani. Ja tämä jatkui koko ajan, niin kauan kuin siellä olin. No sitten venäläisistä yksi sotavanki kadehti sitten näitä 2 apuria ja alkoi minua nimittelemään Mannerheimin pikkupolitrukiksi. Ja se härnäsi sitten vähän joka päivä täällä samalla sanalla. No niin, ja se oli minun mielestäni ihan hauskaa kasvattavaa aikaa se homma. Mutta sitten vielä viimeisenä päivänä sattui, että tuli kiireellinen kutsu rautatieasemalta, että siellä sotilaat on kuormaamassa Saksaa jotakin tärkeitä parruja, pöllöjä. Että tarvitaan hevonen ja mies siirtämään niitä kauempaa
sieltä pinopaikalta rautatien vaunoon. No, minä menin ja siellä oli sotilaat odottamassa ja parrut tuli kuormattua ja sitten tuli, kuuli joku veturi lähestyi hakemaan näitä vaunoja. Ja, mutta kun se isä oli sen hevosen aikoinaan ostanut tuolta ihan kaukaa asutuskeskuksista, että se ei ollut tuo juna ikänä nähnytkään se hevonen. Ja sitten kun veturikuljettaja vielä päästi pitkän vislauksen tullessaan ratapihalle, niin silloin hevonen tempa sitten se irti ja lähti kotiin päin juoksemaan. Ja no, minä aikani juoksin perässä ja jäin tasaisesti sitten ja tulin kävellen kotiin ja siellä oli hevonen pihassa ja kyljet vaahdossa ja kyljistä roikkuu vaan pelkät aisan pätkät. Matkalla se oli törmännyt jonnekin ja rattaat oli jäänyt sinne ja aisan pätkät vaan. Mutta sille ei nyt sitten mahtanut mitään. Se oli semmoinen työtapaturma, mutta onneksi tämä varikkohomma oli jo niin päätöksessä, että ei siellä enää tarvittukaan. Ja riisuin hevosesta aisanpätkät pois ja vein talliin ja taputtelin vaan, että hyvä. Mutta tämä sotilaspoikahomma, se oli jatkunut sitten kaikkina vapaa-aikoina. Että muun muassa syksyllä niin sotilaspaat oli hyvin kysytty ja isäntien perunamaalla, kun ei ollut ketään, niin minäkin varmaan toispaaliokkeen neljän talon pellolla olin perunoita noukkimassa ja sieltähän sai palka 5 € päivä ja talosta ruoka, että ei ollut ollenkaan huonompi. Ja sitten sotilaspaat, ne keräs noin joukkona siis koko maassa kaikenlaista semmoista hyvää, joka olisi muuten jäänyt esimerkiksi tähkät pellolle ja niitä kerättiin tähkiä ja puolukoita, marjoja, monenlaisia, että niistä tuli ihan tuhansia kiloja Satakunnan alueella tätä kerättyä tavaraa. Tämmöistä arvokasta todella, niin kuin sienet ja marjat, joille ei ollut poimijoita, niin sotilaspoikia nähtiin niissäkin hommissa. Meitähän oli sitten koko maassa jo sodan loppumisen aikaa 70 000, eli me annoimme kyllä panoksemme monella tavalla, eli me korvasimme niin kuin niitä rintamalla olevia miehiä. Niin esimerkiksi minä 13-vuotiaana olin Vindareen sahalla tukkinippuja tekemässä. Olin mä 14 jo silloin. Eli isänne toi tukkeja sahan eteen ja minä tein niistä sitten 3 riviin, 2 päälle ja vielä 1, että siitä tuli 5 tukin nippuja. Ne oli melkoisia tukkeja nostella tämän ikäisen pojan. Eli työsuojeluviranomaiset ei tänä päivänä ottaisi kuuluunkaan semmoista lupaa, että pojan nappulat saisi nostella isoja tukkeja. Mutta jotenkin mä selvisin siitäkin sitten 2 talvena, eli olin tässä samassa hommassa. Sitten helpotti kesällä, kun pääsin uittohommiin. Eli se oli jo kevyttä hommaa, tervata veneitä, tukkimiesten veneitä ja sitten voimalaitoksella oltiin yötä päivää työntelemässä ränniin tukkeja, ettei tullut sumaa siihen, jolloin yksikin poikittainen tukki olisi estänyt kaikkien virtaamiseen. Niitä piti sitten työnnellä sinne rännisuulle ja siitä ne menivät itsestään. Tämä työ jatkui myös 2 kesänä, että olin melkein sanottu täystyöllistetty tässä 11 ikävuotisesta lähtien. Niin sitten tuli rauha ja rauhansopimukseen kuului, että kaikki Neuvostoliiton vihamieliset yhdistykset, ne oli lopetettava Neuvostoliiton vaarallisina. Eli tietysti sen ymmärsi, että aikuiset miehet ja ne, taikka sotaveteraanit ja muut tämmöiset piti lopettaa, mutta että sotilaspojatkin katsottiin niin vaaralliseksi, että se toiminta oli lopetettava myöskin heti
Ja niin myös tapahtui. Ja se jatkui vasta vuonna 1991, jolloin heräs ajatus, että perustetaan perinteitä, sotilaspoika perinteitä jatkava yhdistys. Ja niin myöskin Satakuntaan perustettiin silloin 1991 Satakunnan sotilaspoika ja perintekilta. No, nuoremmille sukupolville tietysti voisi sanoa sen, että kun meilläkin oli urheilua niin paljon tässä kaikkina vapaa-aikoina, no muun muassa pesäpallo tuli tutuksi silloin, koska Tahkopihkallahan suojeluskunnille pani alulle sen pesäpallon, ja sitähän pelattiin joka suojeluskunnassa pesäpalloja. No, se tarttui sieltä jo poikaosastoihinkin, että niin paljon se sitten minunkin tarttui, että vuonna 1945 oli Jymyssä jo ykkösjoukkueessa pelaamassa, ja se jatkuikin 25 vuotta sitten, että kyllä siitä mulla on ihan hyviä muistoja vaan, että tämmöiset opetukset, jotka silloin sain, ne on jatkunut koko elämän, että neuvosin nuorimpiakin, että jättäisivät kännykän hiukan vähempään ja ajattelisivat tätä fyysistä kuntoa ja sen kohentamista, niin olisi mun mielestäni vähän terveellisemmin vaihtoehto. Aino-Kaisa Kurru ja 16.4.28 olen syntynyt. Näin merkkejä tai kuulin merkkejä lähinnä. Vanhemmat ihmiset puhuu että, ja huokaili sitä, että onko sota nyt tulossa. Ja se herätti semmoista epävarmuutta ja ymmärrystä. Mutta sitten se oli niin kaukana olevaa lapsen mielestä se sota, ettei siihen sitten kuitenkaan osannut kovin syvällisesti paneutua. Et sitä vaan sitten odotti, mitä tapahtuu. No, se oli kyllä, mä muistan, että tulin koulusta kotiin ja oli radio auki ja tuli joku ylimääräinen lähetys. Mä olin yksin sisällä ja siitä mainittiin ja sitten mä juoksin äitille, niin kuin sanoin, ulkona sanomaan, että nyt tulee uutislähetys että jostain sodan syttymisestä, ja hän huokaili ja rukoili siinä sitten, että nyt se sitten alkaa, ja oli kauhean pelästynyt ja hätääntynyt, että semmoinen olo oli. No, siitä on aika läheisiäkin muistoja, kun meidän naapurissa oli Pirkkalan koulu, ja siihen tehtiin semmoinen koulutuskeskus, ja siellä koulutettiin näitä sotilaita, tuli ympäri Satakuntaa koulutettiin, ja meidän talokko oli lähellä, niin ne upseerit asuivat meidän salissa, ja meidän pakari, jossa oli uuni, niin ne sotilaat laittoi ruokia ja kuljetti siitä tien yli sinne niille sotilaille, ja ne oli isot rautapannut, kun ne kantoivat, ettei niitä olisi naiset jaksanutkaan kantaa sinne yli tien uunistakaan ottaa kuumia ruokia, mut niin ne sotilaat siinä sitten toimii, ja niillä tuli perunoita esimerkiksi Saksasta, semmoisia kuivattuja perunalaskuja, ja niistä tehtiin silakkalaatikkoa ja semmoista ruokaa, että se oli vähän erilaista sitten se ruoka niille sotilailla, kun tehtaalla oli vankeja ja
mun äiti oli kuullut, että ne mielellään sitten ne tekee siellä puhdetöinä semmoisia koppareita, kerää siellä pajunoksia tai mitä ne oli. Ja semmoisia, että sai mennä ihan leipää ja heitti sieltä aidan yli niille sitä leipää. Ja ne heitti sitten niitä koreja, mitä ne oli tehnyt, niin oli semmoista vaihtokauppaa sitten niiden vankien kanssa. Että ei siitä puhuttu mitään muuta kuin näiden välineiden kautta. No sitten oli semmoisia, ne tehnyt oikein fiksusta, kauniista oljesta semmoisia kauniita koreja. Ja niitä ne myi kans ja mun äiti oli niitä ostanut yhden ja mä jossain näytelmässä kuulin, että se semmoinen kori oli, joku vanki oli antanut, oli täällä rakastunut suomalaiseen tyttöön ja antanut semmoisen korin sille tytölle ja mut meille tuli se kori tällä, mä en muista, kai se sitten kans olisi tämmöistä leipäkauppaa meidän kohdalla ollut. Niin sitten saatiin se kori ja mä lahjoitin sen sitten täällä, kun niitä kerättiin niiden töitä. Et sitä mä ihmettelin, että semmoiset sotavanki oli osannut tehdä niin taitavan korin. Et sitä saa ihmetellä muutkin, jotka sen vielä näkee. Kuivattiin niitä leipiä, täällä oli semmoinen naakan talo siellä Pohjois-Valjokkeen. Ja niitä leivottiin siellä ja kuivattiin ja sitten oli semmoiset neljäskulmaiset laatikot, ne tehtiin sen mukaan, että mahtui tiiviisti. Että pyöreä leipä olisi vaatinut tyhjää tilaa kuljetettavaksi, mutta ne oli niin tiiviisti. Mä olin pakkaamassa niitä leipiä sinne sit kasaan, että oli korkeat laatikot, jotka sitten lähetettiin rintamamiehille. No sitten tehtiin semmoisia oljista, semmoisia tossuja, kun oli vartiosotilaat. Yöllä vartiossa niin tehtiin oljista, punottiin semmoisia saappaiden päälle semmoisia kenkiä. Meidänkin navetan käytävällä semmoista nauhaa ensiksi väännettiin ja sitten niistä väännettiin sitten semmoiset tossut niiden kenkien päälle, miesten päälle, kenkien päälle. Semmoista kaiken näköistä tarvetta oli rintamalla ja niitä sitten tilauksia tehtiin eri puolille maaseutuun. Mutta ne tossut tuli meille semmoinen bravuurinumero, jota tehtiin. Tehtiinkö sukkia ja lapasia sydänhaarasotaitoksia? Mitä? Tehtiinkö sukkia tai lapasia? Tehtiin niitä ja niitä lähetettiin sitten suoraan tuntemattomilla sotilailla ja sitten tuli joskus kiitospakekortteja ja semmoisia niiltä sitten kans takaisin, kun oli mahdollista saada. Tehtiinkö myös lumipukuja? Mitä? Tehtiinkö myös lumipukuja? Lumipukuja? Kyllä, niitäkin tehtiin, mutta mä en nyt niistä muista niin tarkkaan, olisiko meillä ollut niitä. Vanhoja lakanoitakin käytettiin sitten, kun ei, silloin oli vähän jo pula-aika saada kankaita, että niitä tehtiin lakanoista ja muista semmoisia kaapuja. Mä muistan, kun ne sotilaat oli siinä koululla ja oli Poristakin, oli yksi semmoinen upseeri, joka oli ja tuli sanomaan, että nyt on tullut rauha ja se lähti otti pyörän, hyppäsi pyörän selkään ja se lähti pyörällä kotiin sitten, kun sai sitten semmoisen vapauden, että käydä kotona. Et kyllä se semmoinen vapauttava tunne oli joka puolella. No, oikeastaan isäni ei kaatunut sodassa, vaan lokakuussa 1941, eli jatkosota oli just sit niinku päässyt alkuun, niin hän sairastui niin sanottuun lentävän keuhkotautiin, eli johon sairastui moni muukin näistä mun sotaorpo-tuttavista, siis heidän isänsä. Ja hän sitten oli kahdessa sotasairaalassa, hän oli Vaasassa ja sitten oli tuolla, hetkinen, Sannyä, Punkaharjulla. Ja äiti kävi häntä katsomassakin ja ilmeisesti hän itsekin tajusi, että hänestä ei tule enää miestä.
Hän halusi kotiin ja mä olen aina nyt myöhempinä vuosina ihmetellyt, että miten voidaan päästä ihminen kotiin. Mutta hän halusi ilmeisesti nähdä vielä lapsensakin. Ja sitten joulun alla 41, kaksi Lottaa toi hänet kotiin. Mä muistan ihan kaiken. Isä oli pitkä mies, 1190 sentin huitteilla, niin semmoinen kumara hahmo tuli ovesta sisälle. Ja ihan tuntui niin, että ei se olekaan mun isäni, se on joku muu. Se on iäksi painunut kyllä tuonne sydämeen se kuva. Sitten hän, äiti hoiti häntä 24/7, kunnes hän kuoli toukokuun 5. päivä 42 kotona. Mähän olin silloin jo, sitten kun sota alkoi, niin silloin mä olin 6-vuotias ja isän kuollessa sitten jo 8-vuotias. Ja mun veljeni oli 3- ja 4-vuotiaat, kun isä kuoli, he ei muista isästä mitään, valitettavasti. Eikä sitä miehen mallia sitten tullut sitä kautta. No niin, minähän en ole paljasjalkainen harjavaltalainen. Olen tuolta nykyisin Euraan kuuluvan Kiukaisten kunnan Panelian kaupungista, niin kuin aina humoristisesti sanon, koska siellä on ollut 1800-luvulla kaupunginvaltuusto. Ja mehän asuimme siinä, kun tiedätte, missä on pronssikautinen hauta, tämä kuningashauta. Melkein sitä vastapäätä mun kotini on. Ja sitten mun nuori veljeni syntyi silloin huhtikuussa 39 ja vanhempi oli syntynyt 37 marraskuussa. Lisäksi siellä asui isän mummo ja isän täti. Ja mähän olin semmoinen, jotenkin sanotaan, ulospäin suuntautunut lapsena jo. Elikkä mä oon aikaa ennen kouluun menoa oppinut lukemaan ja laskemaan ja sitten mä olin kova laulamaan, koska mun isäni oli musiikkimies ja hän teki tämmöisiä niin sanottuja kupletteja. Mulla on niitä ollut tallessa, mutta osa näistä vihoista, semmoisista mustakantisista vihoista on ajan saatossa kadonnut valitettavasti. Mä niitä perään kuulutinkin aikoinaan silloin, kun oli tämä radio satakieli. Mutta jotakin mä niistäkin tietysti muistan. Elämä oli hyvin onnellista ja mä olin oikein isän tyttö. Ainahan mä olin isän polkupyörän takana tai istuin isän sylissä. Ja sitten kun tosiaan mulla on vähän ikäeroa tähän seuraavaan, eli meidän Reino-poikaan, niin tietysti mä olin siinä sitten monta vuotta niin kuin ainoa lapsi. Tosin siinä mun naapurustossa ei sit oikeastaan mun ikäisiä lapsia ollut. Muistanko, siinä oikeastaan oli vaan kaksi tämmöistä tyttöä. Ja hekin muutti sieltä sitten Turkuun koko perhe. Mutta sitten kun sota oli ohi, niin sittenhän niitä oli. Tuli täältä Harjavallasta semmoinen Matti ja Anna Leinon perhe, 12-lapsinen perhe. Jossa oli paljon poikia, mutta kun näin ne ensi kerran, niin kaikilla oli hame päällä. Ja äitille meni sanomaan, että tullut kattoon, kuipal täällä on tyttöjä. Kun he sai Amerikasta vaatteita ja sieltä tuli ilmeisesti hameita sitten vaan. Piti jakaa sitten sotaorvoille, mutta ne parhaat tavarat, vaatteet ja kengät meni kyllä sitten näiden jakajarouvien lapsille. Mä sain heti sotakummin tämmöisen ruotsalaissyntyisen rouvan, joka oli Sveitsissä naimisissa ja hänen miehensä oli tämmöinen tohtori, jolla oli 5 apteekkia. He oli siis tämmöinen hyvin varakas perhe. Heillä oli 2 tytärtä, jotka oli hiukan vanhempia kuin minä. Mähän sain sieltä hienoja vaatteita ja kenkiä ja sain lääkkeitäkin anemiaan kerralla. Mutta vielä näistä vaatteista, niin niitähän kadehdittiin. Oikeastaan joskus tuntuu, että en mä kehtaa panna niitä päälle, mä en jaksa kuulla näitä kadehtimisia. Mutta kuitenkin sitten, kun mä olin päässyt keskikoulusta, niin mähän pääsin sinne Sveitsiin käymään sodan jälkeisen Saksan läpi yksinäni. He olis mun halunnut pitää siellä, mutta ei äiti antanut, niin kuin ei antanut meitä sotalapsiksi Ruotsiin. Mutta siellähän oli ihanaa. Mua pidettiin niin kuin prinsessaa tietysti. Ja takas tulles taas mulla oli tavaraa, vaikka kuin paljon vaatteita ja kaikkea muuta. Et se oli kyllä hieno matka ja hieno aika siellä olla.
Mutta jos nyt ajattelee sillä tavalla, niin lapsihan ei silloin, kun isä on kuollut, niin ei se sitä täysin ymmärrä, että millai on tapahtunut. Ja sitten kun jotkut sanoivat yleensä näistä kaatuneista, että mitä varten ne ei noussut ylös, niin kun ei ymmärretty mukaan, että ne oli kuollut. Sekin oli semmoinen kumma asia. Mutta meitähän oli sitten sodan jälkeen sotaorpoja yli 50 000 ja sotaleskiä yli 30 000. Ja nyt vasta vuonna 2013 Suomen valtio tunnusti meidät valtion orvoiksi. Eli me saimme tämän sotaorpomerkin. Eikä ne tietysti tuo isää takaisin mikään mitallit eikä merkit. Mutta sitten sitä nyt vielä ajattelee niin kuin sillä lailla, että miksi hän elämä olisi mennyt, jos isä olisi saanut elää, mutta sitä hän ei koskaan tiedä. Nykyajan lapsilla, kun on saatavissa melkein mitä vaan, ja silloin meillä ei ollut saatavissa, kun se mitä mahdollista oli sit saada ja paljon mitään ei ollut saatavissa. Mutta siihenkin piti olla tyytyväinen, mitä sitten sai. Ja kyllä se on, kuulkaa, kallis asia, että ihminen antaa henkensä vapauden puolesta, mutta Luojalle kiitos, että Suomi on vapaa maa. Ja sitä mä toivon, että ei koskaan enää tulisi sotaa. Sitten mä ajattelen niitä lapsia, jotka on kuollut sodan uhreina, jotka on joutunut desanttien tappamiksi. Että on sekin ollut kyllä hirmuista. Mutta me nyt elämme täällä hyvinvoinnin keskellä. Muistakaa lapset olla kiitollisia siitä, että meillä on näin hyvin Suomessa asiat. Teillä on vapaa koulutus ja teillä on kouluruoka, jota meillä ei esimerkiksi aluksi ollut. Ja sitten se oli hyvin yksinkertaista. Ja nyt te purnaatte tästäkin ruoasta, mitä teille tarjotaan. Kun mä oon sitäkin seurannut, niin mun mielestä siinä ei ole mitään purnaamista. Että kaikkea hyvää teille koululaiset toivotan, mutta ottakaa selvää. Kirjastossa on varmaan saatavissa luettavaksi tämä kirja, joka on käsittelee osin varsinaissuomalaisten ja meidän satakuntalaisten sotaorpojen ja sotalasten kertomuksia. Esimerkiksi Harjavallasta tänne ovat kirjoittaneet meidän kaatuneiden omaisten puheenjohtaja Tuija Ketonen ja sihteerimme Meeri Lamminen sekä allekirjoittanut ja jopa entinen museonjohtaja Ritva Kava. On siinä monennäköistä tallukan kantajaa. Nimeni on Tuija Ketonen, oma sukua Virta. Olen syntyperäinen harjavaltalainen. Jo isäni isovanhemmat olivat harjavaltalaisia. Perheeni oli pieni. Siihen kuuluivat isä, äiti ja minä. Sisaruksia minulla ei ollut, vaikka kovin heitä kaipasin, lapsena varsinkin. Mutta isä kaatui sodassa ja äiti ei mennyt koskaan uusiin naimisiin, niin ei ollut mahdollisuutta saada. Mutta naapureissa oli kyllä lapsia. Toisessa perheessä oli 7 ja muissa perheissä oli vähemmän. Niin, että kyllä kavereita oli silloin lapsena, mutta kotona oli tyhjää, kun ei ollut läheistä muuta kuin äiti sitten, kun isä oli kaatunut. Mutta isä alkoi kodin rakentamisen jo ennen talvisotaa. Silloin rakennettiin taloja eri lailla kuin nyt. Ei silloin tuotu tontin päähän talopakettia ja menty viikon päästä saunaan. Silloin tehtiin hartiapankki voimin. Varojen ja voimien mukaan. Ja niin siinä kävi, että ennen talvisotaa Harjavaltaan alettiin rakentamaan voimalaitosta. Ja sinne tuli paljon uutta väkeä ja asunnon tarve oli kova. Ja niin meillekin tuli vuokralainen ja
useampia vuokralaisia ajan mittaan siinä oli. Mutta se rakentaminen jäi kesken. Se tehtiin sisältä niin kuin asuttavaan kuntoon, mutta ulkopuolelta jäi kaikki viimeistelemättä. Mutta ajateltiin, että niitä on aikaa sitten tehdä myöhemmin. Mutta kuinka ollakaan, niin alkoi talvisota vuonna 1939. Ja sinne isä myös lähti. Mutta siitä ajasta mä en muista kyllä oikeastaan. Mä olin 6 vanha silloin, mutta mä en muista oikeastaan siitä. Ja siellähän oltiin se 105 kovaa talvipäivää ja palattiin maaliskuussa takaisin. Ja isäkin tuli sieltä takaisin terveenä, niin terveenä kuin nyt sodasta voi tulla. Ja elämä jatkui. Isäni oli sähköasentaja ja hän silloin jo kaikkien harivaltalaisten tunteman monttööri Väinö Mikolan kanssa oli työpari ja he tekivät Harivalassa sähköasennuksia. Silloin ei ollut monessakaan pirtissä vielä sähköä. Näin kului aika ja isä teki aina sitten vapaa-aikana sitä kodin kohennusta, kun se oli kesken. Mutta sitten vuosi siinä kului runsaasti, niin alkoi tämä jatkosota. Jo 1941 kesällä kohistiin, että jotain on tapahtumassa, jotain on kauheata tapahtumassa, mutta eihän siitä lapsille kerrottu. Lapsia koitettiin säästää kaikelta. Niin mutta sitten juhannuksen alla kesäkuussa tuli kutsu miehille sinne jonnekin. Kukaan ei tietänyt minne. Ja niinpä isänikin sitten lähti sinne. Ja muistan sen, kun oltiin saattamassa isää. Harjavallan asema oli silloin Merstolassa. Kävellen tultiin tuolta pohjoispuolta joen. Ja siellä oli harjavaltalaisia miehiä kokoontuneena sitten. Ja miehet saivat siellä asepuvut. Oli kuuma kesäpäivä silloinkin. Ja ne sarkavaatteet puettiin siellä päälle. Se jo minusta oli tuskallista, olisi ollut. Mutta sitten siinä, mitä toimenpiteitä tehtiin, niin sen jälkeen miehet lastattiin niin sanottuihin mullivaunuihin. Ei ollut ikkunoita eikä luukkuja, ainoastaan yksi ovi seinustalla. Sinne miehet lastattiin ja lähdettiin viemään. Ja minun ymmärtääkseni heitä vietiin ensi Poriin. Ja siellä oli varmaan joku kokoontumispaikka sitten ja kokoontuminen, missä koottiin seudun miehiä ja sieltä sitten lähdettiin tietysti johonkin. Mutta sitten oli semmoinenkin asia, että puhuttiin, että 3 viikkoa siellä ollaan. Ei se kauempaa kestä kuin 3 viikkoa. Ja tullaan takaisin jo heinäpellolle, mutta näinpä sitten ei käynyt. No sitten tuli elokuun alkupäivät ja minä olin ylhäällä. No, meillä oli äitin kanssa semmoinen tapa, että nukuttiin kesällä vintillä. Siis yläkerrassa oli avovintti. Siellä oli hyvä nukkua, kun oli ilmaa ja nukuttiin siellä. Niin minä heräsin eräänä aamuna elokuun alkupäivinä kauheeseen itkuun. Kuulin alhaalta kovaa itkua. Ja niin minä hiivin alas. Tietäessäni jo, että jotain kauheaa oli tapahtunut. Ja siellä keittiössä oli äiti, isän äiti ja naapurin äiti. Ja kaikki itkivät kovasti. Mutta ei minulle, minä en sitä tahtonutkaan kuulla. Minä juoksin siitä ulos ja metsään ja halusin olla yksin. En halunnut kuulla sitä totuutta, vaikka arvasin sen. No siinä sitten muutamien päivien kuluessa niin tämä kaikki selvisi ja nämä käytännön asiat hoidettiin. Ja sitten siihen aikaan pidettiin sankarihautajaiset lähes joka torpassa, kun oli joku kaatunut. Vaikka kaikki tavara oli kortilla,
Mitään ei saanut, muuta kuin määrätyn määrän kuukaudessa, esimerkiksi ruokatavaraa, niin silti järjestettiin tämä muistotilaisuus. Se oli tärkeä tapaus. Ja, mutta silloin oli se talkoohenki, oli niin voimakas, että toiset auttoi toisiaan. Taloista tuotiin maitoa, jauhoja, jopa voita, että saatiin leipoa. Että se oli se talvisodan henki vielä, että autettiin toista. No, elämän piti jatkua ja me jatkettiin äidin kanssa elämää ja oltiin siellä mökissä. Ja se oli pakko tuota sitten vaan. Äiti oli ollut kotiäitinä, mutta hän oli taitava ompelija ja mä muistan aina ne kauniit kankaat, kun joku jostain sai kankaanpala, niin hän ompeli kylän naisille pikkuasioita, esiliinoja ja muita tarpeellisia vaatteita. Ja silloin sen muistan aina, että hän teki kauniita esiliinoja. Ne, kun silloin emännät ja naiset käyttivät esiliinaa, koska se oli suojana vaatteille ja silloin ei ollut pyykinpesukoneita, niin sitä esiliinaa oli paljon helpompi pestä kuin sitä koko leninkiä ja niitä vaatteita. Saunassa pestiin pyykkiä, padassa lämmitettiin vesi ja sitten ulkona kuivateltiin, mutta oli se talvellakin aika huonoa, kun ei ollut paikkaa sisällä, missä kuivata, niin oli kylmä ja jäätyivät vaatteet ulkona. Että kyllä silloin tiedettiin, mitä on elämä. No sitten tosiaan koulussa talvisin käytiin koulua ja minullakin oli aika lähellä tämä Pirkkalan koulu, lähellä kotia, niin, mutta iltaisin, sitten, silloin oli paljon lunta ja kovat pakkaset, niin iltaisin käytiin paljon ulkona laskettelemassa, hiihtämässä ja muita ulkoleikkejä suorittamassa. Ei silloin ollut tietokoneita eikä älypuhelimia. Silloin oltiin paljon ulkona ja tosiaan toisten kanssa leikittiin. Sitten niillä, joilla oli kotona, jo vähän isommilla lapsilla, niin heillä oli sitten kotona töitä ja jouduttiin tekemään, jos oli kasvimaata ja kitkemään ja kaikenlaista kotityötä. Ja isommat menivät taloihin perunan nostoon ja heinäpellolle ja elopellolle. Et silloin teki lapset jo töitä voimiensa mukaan. Ja sitten koulusta oli annettu semmoiset talkookirjat, joihin merkittiin kaikki talkootyöt, mitä tehtiin. Ja kerättiin kaikenlaista, kerättiin lääkekasveja ja niitä oikein osti varmaan joku apteekit ja nuo, että kerättiin kaikenlaisia kasveja. Ja sitten kun elot oli korjattu, niin sinne oli paljon varissut tähkiä sinne pellolle, niin niitä käytiin poimimassa ja ymmärrän, että niistä tehtiin oikein jauhoja sitten. Ja sitten se oli tapana myös, että joka taloudessa yleensä oli possu kesällä. Ja muistan sen aina, kun meillekin äiti toi sen pienen kiljuvan possun. Se oli laitettu pärekoppaan ja sen päälle oli laitettu kangassäkki ja se oli äitin pyörän takana. Ja hän toi sen possun kotiin ja sille oli tehty karsina valmiiksi ja sinne se sitten onnellisena meni ja alkoi tönkimään siellä hänelle ominaisesti. Että sitä puuhaa oli kyllä, mutta sitten välillä päästiin uimaan. Tuo Kokemäen joki oli lähellä ja se oli ihanaa, kun päästiin uimaan. Ja uitiin siellä ja illat uitiin sitten ja silloin uitettiin tukkia tuossa Kokemäen joissa. Ja ne tukkilautat, kun ne usein hajosi ja ne tuli rannoille asti lähes,
niin niillä sitten mentiin siellä tukkilautalla. Se oli ankarasti kielletty kotoa, että sinne ei saa mennä, mutta kyllä silloinkin oltiin jo kurittomia. Että ei yksin nykynuoret. Kyllä silloin oltiin kurittomia ja mentiin vaan. Ja jopa uitiin yli Kokemäen joen. Vasta 90-luvulla niistä alettiin näistä sota-asioista puhua. Ja niitä oli paljon, niitä kirjeitä, niitä oli kymmeniä, vaikka sitä aikaa ei ollut siinä niin paljon ollut, kun isä oli sodassa. Mutta niitä, se kirjeenvaihto oli silloin, se oli ainoa yhdys sille kotirintaman ja rintaman välillä. Ei silloin ollut tietokoneita eikä tosiaan mitään muuta tiedonvälineitä. No radio oli. Meilläkin oli radio. Ja sieltä sitten kuultiin jotakin aina mitä sieltä sitten, mutta ei niitäkään lapsille oikein sitten helposti annettu kuunnella, mutta sen minä muistan, että kun sieltä tuli Markus Sedän lastentunti, ja se tuli joka torstai kello 17 muistaakseni, niin meille kertyi aina kylän lapset kuuntelemaan sitä Markus Sedän lastentuntia. Harjavaltaan oli perustettu tämmöinen kaatuneiden omaisten liiton Harjavallan alaosasto, joka myöhemmin sitten rekisteröitiin Harjavallan kaatuneiden omaiset ry:ksi. Ja se oli semmoinen alun perin ompeluseurana alkanut, että äidit kokoontuivat iltaisin yhteen, kun ei silloin ollut mitään kriisiryhmiä eikä mitään vertaisapua mistään saatavissa, kun miehet kaatui. Niin se oli semmoinen yhdistävä, että saatiin jutella saman kohtalon kokeneiden ihmisten kanssa ja siellä kudottiin lapsille kaikenlaista tarvetta, mitä silloin ei mitään ostaa saanutkaan, että kaikki ne tehtiin käsin itse ja sitä, sen yhdistyksen puheenjohtajana mä oon nyt ollut sitten 17 vuosi on menossa. Sitten piti tästä sururististä sanoa, että tämä marsalkka Mannerheim antoi tämän, tämä on sururisti, tämä on mikä sen oikein nimi, vapauden risti, sururisti. Niin hän antoi kaatuneen lähiomaisille leskelle, sotaleskelle ja äidille ja joissain tapauksissa isälläkin, jos äitiä ei ollut, niin tämän vapauden ristin, sururistin. Ja sitä sai kantaa vain perheen naispuolinen henkilö ja sitä kantoi äiti niin kauan kuin hän eli. Mutta sitten siihen oli tehty semmoinen sääntö, että sitä saa käyttää perheen vanhin tytär, mutta ei sitten enää seuraava sisarus. Jos ei ole tytärtä, niin sitä ei miespuoliset saa käyttää. Siinä on semmoinen sääntö. No, mä olen syntynyt 37 ja mennyt 6-vuotiaana kouluun. Eli kävin sen ensimmäisen luokan ja sitten olin aloittamassa toista luokkaa. Me vietimme sen edellisen kesän Oitissa, asuimme siellä ja ehdin juuri aloittaa sen koulun, kun tuli sitten tämä syksy. Viimeinen sotasyksy ja tieto tästä alkoi tämä Lapin sota sitten. Ja oikeastaan lapsille ei siihen aikaan kerrottu kummempia sodasta. Että me elimme ihan omaa elämäämme ja aikuiset
hoitelin niitä sota-asioita, etenkin kun olin Etelä-Suomessa silloin. Ja sitten tuli se aika, että veljeni, joka oli 5-vuotias silloin, ja minä olin 7, niin, ja äitini, joka oli sairaanhoitaja, niin meidät lähetettiin kaikki Ruotsiin. Äitini meni suomenkielisten lasten seuraksi lastenkotiin, ja meidät majoitettiin sitten eri perheisiin, veljeni ja minut. Ja meitä aika hyvin valmistettiin sille matkalle. Me olimme koko perhe, isä oli mukana, laiva lähti Turusta. Edellisenä iltana niin muistan, että luettiin paljon kertomuksia. Se oli hämärä hotellihuone ja siinä pienen lampuvalossa. Ja muun muassa isä luki Koivun ja tähden. Ja sitten luettiin tämmöinen runo kuin Lämmin paita liinainenkin, oman äidin ompelema, viluvaippa villainenkin, vaimon vieraan tekemä. Eli sillä niin kuin valmistettiin tämä, että missä on koti. Ja sitten muistan, että isäni kysyi, että mistä tunnet, että voi kestää kauan ennen kuin tavataan. Niin sitten me kaikilla sitä sanoi, mitä äidin vaatteista ja muista. Ei oikein mikään käynyt, jos äiti on vanha ja erilaiset vaatteet. Ja pikkuveljeni huusi, että silmistä. Ja äidilläni oli hirveän kauniit silmät. Et se oli niin kuin se, joka jäi mieleen. No sitten läksimme yöllä Turusta sinne laivalle. Ja muistan, että oli ihan pimeätä ja lapset oli majoitettu ruumaan tämmöisiin verkkokeinuihin. Ja sitten kun johonkin aikaan, se täytyy olla sitten aamupuolta, koska sitten huudettiin, että ruotsalaiset hävittäjät tulee vastaan. Eli olimme ylittäneet sen rajan sitten. Ja sitten en tiedä, miten se matka jatkui siitä, mutta me menimme sitten Burosiin veljeni kanssa. Ja ehkä junalla, ehkä muuten, mutta se on, varmasti olemme nukkuneet, että se on häipynyt pois kokonaan. Ja siinä vaiheessa sitten, kun tulimme sinne, niin siellä oli taas lääkärin tarkastus. Ja muistan vaan semmoisen pitkän pimeän hallin, ja sen perällä oli joku semmoinen koroke, ja sitten niitä lapsia vietiin sitten jostakin ovesta sitä korokkeelta sisään. Pikkuvelin, joka oli ennen minua, niin tuli ulos sieltä ja huusi, että minä kerron kaikille Suomen lapsille, älkää koskaan tulko Ruotsiin, täällä rääkätään ja kiusataan, jolloin koko halli kohahti, kaikki lapset rupesi parkomaan. Siinä piti sitten vähän rauhoitella tilannetta ja tulemaan sellaisia autoja, jotka haki lapsia sieltä. Ja kun veljeni vuoro tuli, niin tuli hieno musta auto kuljettajineen ja rouva istui takana. Ja pikkuveli meni niin kuin ammuttu siihen autoon. Ei mitään hätää, että sinne vaan. Sitten muistan, että minua tuli hakemaan semmoinen vähän huonompi auto, että se oli semmoinen vaalean ruskea, jotenkin semmoinen pulleauto. Ja siinä istui semmoinen pariskunta. Ja silloinkin oli siis ihan pimeätä ja ilmeisesti oli niin kuin iltayötä, koska muistan, että meidät ajettiin sitten tänne tämän perheen asuntoon Burosissa. Tapani meni myöskin Burosiin, mutta hän meni ihan eri paikkaan. Sen mä muistan, että oli aamupuuro ja se oli keltaista jotenkin mannupuuroa ja siihen pantiin hillosilmä. Musta se oli hirveän omitoista, että puuroon ei kuulu hillosiin. Sitten koulu alkoi ja se oli minulle hirveän helppoa sikäli, että minä osasin lukea. Ja siellä piirrettiin kirjaimia ja se oli eka luokka siellä. Ja mulle ei niin kuin sillä lailla ole mitään vaikeuksia. Perhe muutti sitten Sparsöriin, he rakensivat uuden talon sinne ja heille syntyi myöskin vauva. Ja siinä vaiheessa sitten mulle tuli toinen sijoituspaikka. Siinä vaiheessa mä muistan, että siis mua itkettiin ihan hirveästi, kun mä tulin siihen eteiseen. Että se oli niin kuin se ainoa kerta. Mutta kotohan oli pidetty sillä lailla yhteyttä, että minä en muista, että kirjoittiko äiti, mutta joka tapauksessa isä lähetti lehdestä leikattuja sarjakuvia, jotka oli narulla pantu yhteen. Ja sitten hän lähetti kirjoja, että muun muassa Anni Svannia ja tämmöisiä, koska mä osasin lukea ihan täysin, että sillä lailla pysyi yhteys. Sitten meillä oli myöskin tehty tuommoiset osoitekirjat kummallekin. Muistan, että ne olivat Visa Koivua ja niissä oli sitten
sitten ruotsiksi luki faari ja muuri ja osoite sinne ja tänne ja isoisä ja isoäiti ja näin poispäin. Ja voin sitten kirjoittaa kirjeitä. Ja pikkuveljeni, joka oli oppinut vähän vaille 4-vuotiaana lukemaan, niin hän oli sitten kirjoittanut mummolle semmoisen kirjeen, että vaikka minä kuinka kysyn, niin tatti Sonja ei vastaa. Äitini kävi kerran meitä silloin, kun asuin Burosissa, niin kävi kerran katsomassa. Hänellä oli semmoinen lyhyt joku päivä, että hän kävi Tapanin luona ja sitten hän kävi minun luonani. Mutta sitten tapahtui niin, että hän kaatui polkupyörällä talvella Liukkaassa ja joutui makaamaan sairaalaan ja nilkka naulattiin kiinni, että se meni sillä lailla, kun se talvi kului näin. Että me emme paljon sitten veljeni kanssa kohdanneet. Jonkun kerran olin heillä kylässä silloin aikaisemmin, mutta sitten myöhempänä aikana ei. Veljeni oli hyvin impulsiivinen ja villi pikkupoika. Niin muun muassa hammaslääkärissä, niin hän oli ollut aikaisemmin ja minä tulin seuraavana päivänä. Ja hammaslääkäri antoi jostakin syystä minulle kruunun rahan ja minulle selvitettiin, että koska minä olin tämän pikkupojan isosisko ja annoin katsoa hampaani. Kun tulin tähän toiseen perheeseen, niin heillä oli 3-vuotias poika ja sitten myöskin tämmöinen pikkuvauva tyttö. Ja se oli... Siellä sitten jouduin tähän uuteen kouluun ja myöskin jatkamaan sitä ensimmäistä luokkaa. Ja sinne kulki linja-auto. Ja jossakin tässä naapuritalossa oli semmoinen suomalainen poika, joka kävi. Hän oli kyllä niin kuin ylemmällä luokalla. Mutta sillä lailla oli niin kuin sitä suomenkielistä seuraa niin kuin pikkusen. Lukeminen oli sikäli helppoa, että kun ne sanat näkyi kirjoitettuna, ja sitten ne oli usein semmoisen runon muodossa, että niissä oli joku tällainen loppusointu. Niin minusta ei ollut ollenkaan vaikeaa olla siellä. Ja jossakin vaiheessa mä sitten opin sen ruotsin kielen. Ei siinä ollut mitään sen kummempia. Että pois tullessani niin minä puhuin sitten aikanaan ruotsia. Ja veljeni puhui ihan sekaisin kaikkea. Että hän ei ollut ehtinyt sitä sitten muistaa. Ja sitten kun tuli se aika, että piti lähteä pois, niin minua valmistettiin siellä sitten. Tämän perheen tämä Far oli aika hauska. Hänellä oli samanlainen huumori jotenkin kuin meillä kotona, mitä viljeltiin. Ja Mur, näin siis pyydettiin kutsumaan heitä Far ja Mur. Niin Mur oli sitten semmoinen, hän oli paljon semmoinen vakaampi, mutta ystävällinen. Mutta ei ehkä sillä lailla äitimäinen. Tapasin hänet ensimmäisen kerran sitten edellisessä perheessä tämän Murin. Niin me istuimme tämmöisessä pitkässä pöydässä, jossa oli valkoinen pöytäliina ja koko perhe oli siinä ja sitten oli katettu astia. Ja minä kaasin elämäni ensimmäisen kerran maitolasin. Ja vaikka mä olin tämmöinen 7-vuotias, niin mä häpesin niin, että mä muistan sen tänä päivänäkin, että kuinka minä iso tyttö pöydässä sotkin tätä. Tänne tuloa, niin Far kertoi sitten, muistan, että istuimme sen keittiön pöydän vieressä ja hän kertoi, että siellä on, että voi nyt mennä takaisin, mutta että siellä on kauhean köyhää ja kaikkea tällaista, mitä hän nyt sitten kuvaili, että haluaisi nyt mennä takaisin. Minä koitin olla hirveän kohtelias. Mä ajattelin, että totta kai menen kotiin, tietysti mä menen kotiin, mutta yritin sanoa niin kuin hirveän ystävällisesti sen, että heille tulisi niin kuin paha mieli, kun he olivat ystävällisiä. Sitten tulomatkasta mä en oikeastaan muista mitään muuta kuin, että tapasin äidin sitten siellä satamassa. Ja sitten tulimme laivalla takaisin ja isä oli sitten vastassa. Tällainen juttu. Ihan kivalta. Meillä oli niin kuin kiinteä perhe tämmöinen, että musta ei yhtään tuntunut huonolta. Että se oli vain pääasia, että pääsi kotiin ja vanhempien luo, ettei siinä mitään. Mutta että näihin ruotsin vanhempiin, niin mä olen pitänyt ihan pari vuotta sitten kuoli tämä Mur 107-vuotiaana ja vähän aikaisemmin Far 105-vuotiaana. Et mä olin sitten täällä Murin hautajaisissa ja muutenkin kävin pari kertaa nyt, kun tyttäreni oli samanikäinen kuin minä, niin kävimme sitten heillä. Far oli silloin jo kuollut kyllä, mutta
kuitenkin nyt halusin näyttää samanikäiselle tyttären tyttärelle, että millaista oli. Mä olen Raili Virtanen ja syntynyt 1932. Ja olen elänyt lapsuuteni siellä kauniissa Karjalassa, Viipuri-nimisessä kaupungissa, joka oli Suomen suurimpia ja kauneimpia. Ja minun lapsuuteni oli hyvin onnellinen siellä. Elin siellä, taikka sain nauttia 7 vuodesta Viipurissa. Aamulla sonnustaudun iloisena kouluun ja opettaja ehti jo aloittaa aamuhartauksen, kun alkoi kuulumaan kovaa jylinää ja opettaja sanoi, että lentokoneet, pommikoneet ovat Viipurin yllä ja sitten alkoikin kuulumaan sitä kovaa jyskettä. Ja kaikki lähdimme, taikka jouduimme lähtemään kotiin. Se oli aikamoista pienen tytön elämässä. Kun minä pääsin kotiin, niin sitten vanhempani sanoi, että nyt on kiireesti lähdettävä. Ja me sonnustaudumme menemään Helsinkiin, koska siellä oli mun isäni vanhemmat ja sukuukin. Ja junalla sitten tietenkin. Siellä me olimme sitten niin kauan, että mä kävin siellä sen ensimmäisen luokan ja toisen luokan osittain. Kyllä me olimme Helsingissä sen 1,5 vuotta. Ja sitten kun päästiin takaisin, me mentiin muiden mukana tietenkin sinne. Ja elettiin siellä sitten sen aikaa, kun taas saatiin ennen kuin vihollinen tuli. Se minun sotalapsi aikani oli vuosina 1941 ja 1942. Ja toinen versio oli vuonna 1943 ja 1945. Ja se on semmoinen aika, jota muistelen suurella kiitollisuudella ja rakkaudella. Se oli erittäin hyvää aikaa. Silloin lähdettiin sillä tavalla, että menimme Helsinkiin junalla ja junalla sitten Tornion kautta Tukholmaa. Se oli melkoinen matka, kuulkaa. Taisi kestää viikon, en ihan tarkkaan sitä asiaa muista kyllä. Tämähän oli semmoinen juttu, että Suomen Punainen Risti, Mannerheim-liitto, Rotarit ja ketä näitä nyt olivat jo talvisodan aikana kyselleet ruotsalaisilta, että olisiko tämmöinen mahdollisuus, että lapsia ja äitejä, että heille löytyisi koti. Ja se oli kuulkaa ihmeellistä, että niitä löytyi 15 000. Että Ruotsin kansa otti vastaan meitä polosia. Sitten me oltiin siellä Tukholmassa ja sinne tuli sitten tämmöinen veljespari kuin Jakobssonit. Eli Petrus ja Karin Jakobsson ja sitten oli Sixten ja Ester Jakobsson. Minun siskoni nimittäin oli myöskin mukana, hän oli pienempi. Ja minä menin sitten, tai pääsin siihen Petruksen ja Karinin kotiin, joka oli siellä. Tämä paikka oli siis kaupunki Säffle, joka oli Värmlannissa ja Vänerin rannalla. Ja tämä paikka, mihin minä pääsin, niin oli semmoinen suuri kettutarha ja lammastarha ja Vänerin rannalla erittäin viihtyisiä, erittäin ihania ihmisiä. Ne ottivat heti niin kuin omaksi lapseksi. Ja siellä oli sitten mun ikäisiä 3 tyttöä. Että meillä oli mä kotiudun hirveän nopeasti. Ja koulussa kaikki ottivat ihanasti vastaan ja lapsihan oppii ruotsin, eli se tuli niin kuin itsestään se ruotsi siinä, kun elettiin sitä perhe-elämää. Tämä oli semmoinen veljekset, siis 2 veljestä, jotka omistivat huonekalutehtaan ynnä muuta. Eli olivat sen Säfflen kaupungin semmoisia päänikkareita. Ja voitte sitten tietenkin kuvitella, että ne kaikki olot ja kotiin. Ja he olivat hyvin kristillisiä ihmisiä. Heillä oli lähetys
asia, aina sydämen asiana. Ja se tarttui minunkin, että se on vieläkin. Ja en tiedä, oliko se kristillisyys sitten se, että ei sen ihanempia ihmisiä ole. Ja me olemme olleet yhteydessä ihan 10 vuotta sitten kuoli tämä Petrus ja Karin kuoli aikaisemmin sitten. Ja kävi niin mukavasti, että me siis, miten se oli, olisiko se ollut kuukautta ennen tämän rouvan kuolemaa, niin me mentiin Eeron kanssa, lähdettiin käymään siellä, kun kovasti aina kutsuttiin. Ja se oli semmoinen lämmin, mukava tilaisuus ja saatiin vielä nähdä sitten tämä rouva, taikka kasvatusäiti, sanotaan sillä tavalla. Ja tämä sitten vielä, kun se, siellä koulussa me tutustuimme sitten kovasti näihin muihin oppilaisiin. Ja sitten siinäkin tuli juuri ilmi tämä ruotsalaisten ystävällisyys. Se oli jotain semmoista sanoin kuvaamatonta. Ehkä se tuntui sitten vielä, kun oli niin omasta kodista poissa, että se tuntui niin lämpimältä sitten todella. Sitten tuli taas se kotiin lähdön aika ja sehän oli täynnä itkua ja surua, koska meitä ei olisi millään päästetty pois sieltä. He niin kuin halusi ottaa omakseen, mutta eihän minun vanhempani tietenkään semmoista sitten taas halunneet. Tultiin takaisin Suomeen ja aloitettiin taas koulu täällä ja olot oli tietenkin ihan erilaiset, mutta oli kumminkin oma koti, lapsuuden koti. No sitten taas, kun taas tämä vihollinen tahtoi tänne Suomeen tulla niitä omia touhujaan tekemään, niin silloin sitten sieltä Ruotsista soitettiin meille kotiin, että he haluaisivat, että me tultaisiin sinne siskoni kanssa. Ja äiti ja isä suostuivat sen takia, koska ei heillä ollut mitään päämäärää sillä kertaa, kun tuolta Viipurista lähdettiin. Että se oli ihan pimennossa se homma. Ja kyllähän se tietenkin oli taas. Mutta oli mukava lähteä, kun oli tutut ihmiset siellä ja kielihallussa ja kaikki nämä. Että sitten käytiin taas siellä koulua ja elettiin sitä elämää, kun he kielivät. Ja se tieto rauhasta tuli sitten sillä tavalla, että tämä Petrus sitä luki lehdistä tai kuuliko radiosta, en tiedä, että nyt on sitten rauha kumminkin Neuvostoliiton ja Suomen välillä. Ja pelkäänpä pahinta hän sanoi, että nyt varmaan äiti ja isä taas soittavat. Että kun minun äitini oli ruotsin kielen taitoinen, niin se kommunikointi oli mukavaa sitten heillä. Ja niinhän siinä tietenkin kävi, että totta kai meidät haluttiin kotiin ja ei siinä sitten auttanut mikään. No, sitten taas se kotiin tulo oli semmoista, kun me oltiin, siis ensimmäisellä kerralla me oltiin niin kuin 1,5 vuotta, anteeksi, eikö ensimmäisellä kerralla vuosi ja toisella kertaa 1,5 vuotta. Niin siinä oli taas oppinut niin kuin uusille tavoille ja taas repästiin irti sieltä ja taas oli uudet asiat esillä. Että minä sopeuduin kaikkeen tavattoman hyvin. Mutta siskolle oli kovasti vaikeaa, että hänelle ei se koulunkäyntikä sitten enää oikein sujunut, että jäi vähän pieneen kansankouluun vaan sitten siihen aikaan, sanottiin. Rakastan Suomea ja olen surullinen, kun olen Viipurissa käynyt kyllä parikin kertaa, että kuulkaa, kun se oli niin kaunis kaupunki aikoinaan ja nyt se on sitä, mitä se on, niin se vetää surulliseksi. Haluan sanoa, että älkää olko niin kriittisiä nykyisin ja ottakaa huomioon toiset ihmiset, koska maailmassa on niin paljon pahuutta tänä päivänä. Ajattelisin, että kun nuoretkin ymmärtäisivät, mitä rauha on, nyt on eletty niin hyvissä oloissa ja eihän ne tiedä, niin kuin meidän omatkaan lapsemme, mitä voisi olla. Ja nyt mulle tuotiin semmoinen kirja, johon mun pitää kirjoittaa nyt
tämä mun poikani tytär, niin pitää kirjoittaa elämästäni ja nimenomaan nyt sitten tästä sotalapsiajasta. Et nyt he niin kuin alkaa kiinnostumaan ja kiinnostaa tämä asia, että se on ollut melkoinen myllerrys Suomen maassa. Se oli semmoista tavallista elämää, mitä elettiin sitä perheen elämää siellä. Käytiin kouluissa ja oltiin matkoilla milloin missäkin ympäri Ruotsia me kierrettiin sitten. Ja niin se oli mukavaa. Mä osaan siihen sanoa oikein mitään. Kunnioitan edelleenkin niin ruotsalaisia kyllä suuresti, että on löytynyt niin paljon koteja, mihin turvaan pääsi.